riippumatta siitä, olemmeko osa metropolialuetta tai olemmeko sen alueen ulkopuolella. Lohjan alue tulee aina muodostamaan oman seutukuntansa. Lohjalainen vahva identiteetti myöskin edellyttää tätä. Lohjalla on hyvä geopoliittinen asema ja myöskin ne tulevaisuuden liikenneinvestoinnit, lähinnä ratahankkeet, vahvistavat tätä Lohjan asemaa. Tosin joskus 20-30 vuoden kuluttua, mutta kuitenkin jossakin vaiheessa. Tuon tulevaisuuden ihannekuvan esteenä on kuitenkin yksi mutta. Ja se mutta on talous. Meidän tulee pystyä tuottamaan tulevaisuudessa kunnalliset palvelut nykyistä halvemmalla, nykyistä taloudellisemmin, kuitenkaan karsimatta palvelun tasoa merkittävästi. Avainsana ei ole karsiminen, vaan avainsana on tuottavuuden lisääminen. Tällöin on myöskin hyvin tärkeää määritellä, mitä tuolla tuottavuudella tarkoitetaan. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja kiteytti asian kokoomuksen ryhmäpalaverissa toteamalla, että tuottavuuden lisäämisellä pitää pyrkiä vaikuttavaan ja oikea-aikaiseen palveluun. Siinä se on lyhyesti sanottuna. Valitettavasti kuitenkin tuottavuuden lisääminen pitää sisällään myöskin karsimista, mutta ei yksinomaan karsimista. Olemme kuulleet valtuustoinfossa kattavan selostuksen niistä toimenpiteistä, joihin on tarkoitus ryhtyä ja joihin on myöskin jo ryhdytty. Tärkeää on tässä prosessissa kaikkien muistaa se, että meidän pitää kaikkeen unohtaa omat taskut. Kaikki ponnistelevat yhteiseksi hyväksi ja joka ainoa kaupungin työntekijä on mukana ja joka ainoa luottamushenkilö on mukana ja joka ainoa kunnan jäsen on haastettu ideointikisaan mukaan. Tämä on yhteinen prosessi sen turvaamiseksi, että Lohja säilyttää johtajan asemansa tällä talousalueella. Henkilöstön osalta tämä tarkoittaa myös sitä, että koko uuden kunnan henkilöstö puhaltaa yhteiseen hiileen. Ei tehdä eroa siitä, kuka on vanhan Lohjan työntekijä ja kuka liitoskuntien virkamies tai toimenhaltija. Kokoomuksen valtuustoryhmä lähtee täysillä tukkaputkella mukaan tähän prosessiin. Me järjestämme aivan lähitulevaisuudessa kokoomuslaisille luottamushenkilöille tuottavuusklinikan, jossa luodaan kestävät linjaukset yhteiseen projektiin. Haluamme kuitenkin tähdentää sitä, että kysymys ei ole pelkästään puoluepoliittisesta linjauksesta, vaan kestävään talouteen tähtäävä koko Lohjan hyväksi toimiva vastuullinen suunnanosoitin on kysymyksessä. Samalla pitää huomioida tasapuolisesti koko kunnan alue ja muistaa kunnan toiminnan primääritarkoitus. Me odotamme tältä projektilta paljon. Herra puheenjohtaja, sovitaan siitä, että me tehdään tästä molempien käsien grabilla sellainen radio, joka pystytään länteämään turvallisesti molemmille jaloille. Kiitoksia. Seuraavana